Niin, hyvää huomenta. Se on sunnuntai 21. päivä helmikuuta. Aamulenkillä pakko oli pysähtyä vähän tuulensuojaa, että tästä saa jotain selvää tästä videosta, niin kuin näkyy, niin, tai jos näkyy, niin ilma on ihana. Täällä mennään umpihangessa, nilkkoihin asti lunta. Taivaalta tulee melkein vaakatasossa ja on kylmä. Eli tästä päivästä lähtee tämmönen niin sanottu tyhjennysviikko. Ja meinaa sitä, että ruokavaliosta laitetaan hiilarit puoliksi. Tulee vähän vauhtia tähän laihduttamiseen. Ja joka aamu vedetään sitten aamuaerobiset kanssa tunti per päivä tai aamu, illalla tulee vielä erikseen. Ja pidetään tämmöstä pientä videopäiväkirjaa sitten, että millä fiiliksillä toi ensi viikko tai alkava viikko tulee ole muutenkin niin täynnä kaikkea, että katsotaan miten äijän käy. 8 viikkoa kisoihin ja vähän vauhtia pitäisi laittaa ja hoitaa duunit ja opiskelut siinä samalla, niin näytetään vähän miten se onnistuu vai onnistuuko sitten mitenkään, mutta päästään nyt vähän seuraa tästä lähietäisyydeltäkin, että ne ketkä tossa nyt pyörii päivissä mukana, niin tsemppii teille, koittakaa jaksaa. Mä koitan kanssa. Ja ei mitään, heitellä pitkin päivää tämmöstä pientä hommaa. Mä lähden tosta jatkaa ton tarpomista. Palataan. Jes, hyvää huomenta. Tiistai. Tämmösis maisemis mennään tänä aamulenkkiin. Kello on jotain 9 pintaa. Joo, ei oo hirveä aikaista herätä 8:00. Tiedetään, tänään on vähän helpompi päivä. Eli kello on 9:00 nyt tässä syömään. Sitten treenaa saman tien. Siitä suoraan duunia. Ja ilta meneekin sitten valmistelles huomista ja ensi viikon tai alkaneen viikon sapuskoi sun muuta. Huomenna alkaa sitten vähän pidemmät päivät. Eli tulee toi työharjoittelu tohon, fysioterapia työharjoittelu tohon mukaan ja päivät vähän pitenee. Ei siinä pitää mennä, mutta nautitaan nyt tästä, kun on vielä voimissaan ja ei ole ihan hirveä nälkä. Tuossa just eilen tuli otettu vähän puhelu tonne valmennukseen suuntaan. Sitten oli karkea arvio, että kalorit on joku 1200-1300 ehkä per päivä tällä viikolla. Et ei tässä nyt juhlimaa aleta, mutta ei nyt ole paha vielä toka päivä. Minä no nyt on kyllä nälkä, mutta nyt kohta pääsee aamupalalle. Se oli pari päivää vähän jostain maha sekaisin, en tiedä mikä se on, joku pöpö tai jotain. Ei oikein ollut nälkä tai tehnyt mieli syö, mutta nyt alkaa olla parempia. Hyvä näin. Ei siinä. Niin tänään joo. Aivan. Tänään on kehohuoltoakin. Hierontaa pääsee kans. Semmosta. Pistetään sieltä jotain pätkää sit kans, kun meikäläinen kärsii tai pääsee kärsimyksistään. Miten se nyt sit ottaa. Varmaan pitäis jalkoa ja aukoa vähän. Rupee kiristää.
Hyvä. Mä vedän lenkin loppuun ja lähden syömään. Jatketaan tassos vähän myöhemmin. No, nyt ollaan valmiin möyhittäväksi. Tämmönen koppi. Tää on kätevä, kun löytyy työpaikat hieroja. Ei tarvii seilata ympäri kaupunkeja. Aamun pätkästä piti korjata sen verran, ettei lähtenyt meikäläisen aamu yhtä hyvin kuin Arvi Lindillä uutisten luku, koska tänään on maanantai eikä tiistai, niin kuin mä mainostin tänne aamulle toiveajatteluun, mutta ei maa mitään. Tuohon noin. Takareidet lähtee tänään aukeen. Tänään on takareidet. Okei. Okay. Tänään on takareidet, joo. Se nauraa ja tos siihen malliin, että tulee kivaa. No niin. Jes, katsotaan. Biisi kertoo nyt ihan kaiken. Sä hymyilet vielä. Se ei oo kyllä yhtään mitään hauskaa tässä homma. Oh. No menee ihan väärin, kun ei sortsisarjassa pitäisi treenaa varmaan jalkoa ihan liikaa. Silti ne on tällaisessa jumissa. Kyynel valuu jo. Teurastaja hommissa. Kamera pois ennen kuin itku tulee. Jes, hyvää iltaa, kello jotain päälle 11 jo väsyttää. Huomisen eväät. Tuossa on osittain valmiin, osittain ei. Tuolla pikkupurkeista löytyy nyt riisit, kanat. Ne on tehty nyt valmiiksi, aamupuurot. Mitattu tuohon hurjat 40 grammaa. Tällä viikolla aamulenkin jälkeen. Kananmunat tulee tuolta iltapalaksi, kun paistetaan. Mut mitä tossa nyt oikeastaan, niin mä sataan nuo huomiset juomat. Forsen perheestä tulee oikeastaan ihan kaikki. Ehkä parhaimman makuinen palkkari ikinä, mustikka, kauha sitä, heitetään siihen, ja glutamiinit erikseen, ainakin riittää. Aamun aminohapot tuosta EAA:sta heitetään kans valmiiksi. Ja se treenibuutteri, merkki sama. Toimii tosi hyvin ton GH-stäkin kanssa. Tulee aika hyvin energiaa, kun pitkäkin päivä. Tossa on nyt noin. Sitten meillä on rahkat. Ei ole jogurttia tuolla, vaan mehukeittoa, riisikakkui vähän. Vihreät. Tommosella pitäisi pärjää. Huominen päivä. Nyt lähdetään nukkuun. Hyvää yötä. Kunto. Puoli kuusi aamulla. Ihan seis vielä. Ei mitään. Lähdetään lenkille ja töihin. Heipä hei.
päivän kuulumisia. Mennään nyt sitä tiistaita, jos eilen jo toivottiin olevan. Pääsin eilen nukkuun joskus 12 maissa. Tänään ylös puoli kuudelta about. Ja aamulenkin kautta duunia tai työharjoittelua, eli fysioterapiaa. Viimeinen viikko tätä harjoitteluhommaa, ja se oli aamulla heti yhden asiakastilanteen näyttö. Eli no, nyt se on pois alta, eli vähän helpottaa. Kauheasti on vielä kirjallista hommaa. Vähän meinaa väsyttää, vähän meinaa olla nälkä. Jotenkin vähän huonosti ehkä nukuin. Tai huonommin nyt kuin vähän aikaa, ja musta pientä hikoilua jonkun kerran. No, aika normaalisti joutuu vessassa yleensä yöravaa, mutta sitä, eli aika niin kuin pätkissä meni taas toi uni, ja vähän jäi turhan lyhyeksi, mutta ei voi mitään. Nyt on vähän iisimpi tää iltapäivä, ja voi olla, että kerkeen jopa treenaa ennen sit illan duuneen, jolloin ilta on vähän helpompaa. Tämmöisillä fiiliksillä päivää ja viikkoa eteenpäin. Hei hei, keskiviikko tietääkseni, ja ollaan trooppisissa tunnelmissa kollegan Roosan kanssa. Vedettiin tossa pikku vesijumpat, kuuluu työn kuvaan, ei sen kummempaa, mutta ei, sitä ei kuvattu, koska tää ei oo komedia, vaan Uncut Raw ja Tosi TV oikeesta elämästä. Meillä on oikeesti kivaa, kun me jumpataan, mutta et se, ei tää elämä oikeesti oo hauskaa, niin ei kuvattu sitä. Mitäs? Aamulla punnitus ja vajaas viikos melkein kilo pudonnut paino. Mies näyttää väsyneeltä, vaikka sai viime yön nukkuukin tunnin pidempään. Vähän huonosti. Edellisyönä hikoiltiin, nyt oli kylmä. Ehkä toi kroppa toimii. Jees, ei tällä erää enempää. Päivää eteenpäin. Hyvää päivää. Ja ollaan tässä yksin töissä, ei se mitään. Niin se menee. Ruokaa naamaan, duunia muutama tunti. Kolme asiakasta. Illalla treenataan. Semmonen loppupäivä. Ihan hyvä fiilis, hei. Ei edes jotenkin väsytä ihan liikaa. Tää on hyvä. Hyvää iltaa. Kello 10. Just treeni tehty. Ja pääsee himaan. Pariksi tunniksi taas nukkuu. Tästä päivästä niin on ollut ihan hyvä päivä. Oikein vähän ihmetellyt, kun ei ole väsyttänyt ihan samalla tavalla kuin aikaisempina. Noin tossa alkuviikosta, mutta en tiedä, vaikuttiko siihen sitten, että sain nukkua pikkaseen pidempään. Mä tiedän, onko 7 tuntiakaan nyt ihan tarpeeksi, mutta sillä mennään. Ja
Tai sitten on vaan niin väsynyt, että on ollut jotenkin kauhean tekopirtävä. Voisi olla sitäkin. En tiedä. Mut joo, ihan hyvillä mielin nyt sitten nukkumaan. Huomenna on jo torstai. Kohta jo sunnuntai, sit saa syödä. Sitä kohti. Jes. Kunto paranee oikeastaan päivä päivältä. Nyt sitä alkaa jo niinku näkee. Voi olla, että pidän sen viikonloppuun asti silleen salaisuutena, että ehkä selkeämmin huomaa sitten, kun vertaa tuohon eiliseen. Useampi päivä siinä välissä. Jees, Vantaa hiljenee ja jatketaan huomenna. Uutisista hyvää huomenta. Ollaan Pasilassa menossa aamulenkkiin. Tuun vähän siihen tulokseen, että ei nää heräämiset edes on niin paha. Enemmän se on tää sitten tää aamun suoritus tässä. Yö meni jo paremmin. Ei ollut mitään isompia heräilyä. Kyllä sitä kusella saa juosta. Se on aivan normaali. Ja. Hengästyttää. Eilen oli jo pitkä päivä. 8-10. Tänään voi olla, että menee aika lähelle samoihin. Katsotaan, jos pääsen livistää ekasta duunista vähän aikaisemmin, niin sitten lähden. Huomenna viimeinen päivä tätä leikkiä. Sitten saa viikonloppu ihan vaan treenataan. Ensi viikosta lähtee sitten taas vähän kevyempi, ei ole joka aamu niin aikainen herätys. Mitäs muuta? Ei mitään. Vähän semmonen heikottava alkaa ole tälleen kun ruokien välissä. Ja aika nälkä tulee saman tien kuin edellisen aterian syönyt. Ei kovin kauan sitä pidä toi. Tommonen lyhyempi, ei pienempi ateria. Koittaa pärjää. Nytkin on hirveen nälkä, maha kurmii. Kohta se aamupala. Vähän puuroa ja kananmunaa. Josta tuli mieleen eilen tässä samalla kohtaa vedi. Kans hirvees nälässä. Sieltä tuli tos jostain noista maikkarin rakennuksista vissiin. Joku ruuan tuoksu. Ehkä. No ei sillä, että joo, että kiusatkaa vaan. Pääsin about näille kohille, eli noista ohi noista rakennuksista tuolla Ilmalain kohdalla. Niin sit aloin niinku miettiä, olikohan se edes mikään keittiö. Olisiko ollut viemäri kuitenkin. Mutta ihan sama olo, että haju kun haju. Nälkä tulee. Nenä herkistyy tässä, kun ei maha saa ruokaa. Ja jano on koko ajan. Se on ihan hirveä. Tuntuu kroppa kuivua. Nytkin huomaa, oikein ääni lähtee tässä pari minuuttia jotain. Joo, tietysti suolan määrä vaikuttaa kans sitä, että aika paljon tulee otettuukin, mut tää nyt tämän viikon brokkis niin enemmän. Tuntuu kuivattaneen. Hyvä. Ei mitään. Tää on
jätetään vielä ehkä joku puolisen tuntia jäljellä vielä matkaa ja jotain nyt on kautta töihin. Illalla sitten lisää töitä, treeni sinne jonnekin väliin. Koitetaan, että saisi vähän jotain matskua sitten. Treenaamisesta, koska vähänkin yksin tekemistä. Rajoitetulla ajalla niin haluan välttämättä tulla kameran säätelyyn. Katsotaan, jos sieltä kun kaverta näin löytyy. Hyvä, mukavaa torstaipäivä itse kullekin. Ei. Kauhean kiireinen päivä, ei juuri ole kerennyt ottaa mitään videoa oikein mistään. Töissä meni kauheat vauhtia. Kerennyt pysähtyä oikeastaan ollenkaan tuohon iltaan asti. Treenikin tuli vedettyä tuossa töiden välissä aika nopea. Nopea homma, niin ei siinkään nyt kerennyt ottaa oikein materiaalia. Valitaan, koitetaan saada tässä loppuviikosta nyt kuitenkin joku pätkä ihan treenistäkin. Mutta kello on 9 ja mä oon jo kotona. Tää on voitto. Terve. Seuralaisia tulee. Joo, sit tossa oli puhelu vähän tonne valmennuksen suuntaan ja vähän kuvioit selväksi nyt oikeastaan ton sunnuntai tankkauspäivä. On nyt niinku, miten sanois, määritelty, eli minkä verran saa syödä ja mitä saa syödä. Ja eli paljon hiilaria tulee ihan kunnon tankkaukset ja ensi viikolla sitten taas tippuu niinku, tai no nousee nyt niinku tästä viikosta, mutta tippuu tosta NS-normaalista ruokavaliosta sit kuitenkin aika reippaasti energiamäärät ja sillä pitäisi päästä sit aika pitkälle tolla leikkauksella, ettei niinku ihan hirveesti luulis enää, et tarvii. Ei sitä tiedä. Aamuaerobiset jatkuu koko ajan. Ihanaa aina nyt lähelle se, mitä tuossa viikonloppuun tulee, 7 viikkoa vielä kisoihin, niin varmaan aika lähelle mennään. Tämmönen. Huomenna on viimeinen päivä sitten työharjoitteluun ja fyssarihommia tai oikeastaan mitä, kunhan käy näyttää naamansa ja vilkuttaa kaikille. Ja töitä ei oo vapaa-päivästä oikeastaan muuta sitä aamua lukuun ottamatta. Katsotaan mihin sitä menisi treenaa. Viikon vapaan oikeastaan suunnitellut tuohon lauantaille, voi olla se, että se on se päivä, kun energiat niin kuin eniten vähissä. Kyllä voisi kuvitella ja kokemuksen perusteella, niin 7 päivää matalilla hiilareilla, niin siinä viimeisillä hetkillä rupeaa tuntuu aika pitkälle, että on ollut päästä kiinni. Ei tässä niin kuin sen kummempi. Aamusi on jaksanut herätä ihan hyvin ja tietää, että mitä kohti on menossa. Ja
No, välillä väsyttää, aina ei naurata. Kun nyt varmaan näistä pätkistäkin huomaa, että vaikka nyt jo kiva fiilis olisi, niin ei ole hymy perseessä asti välttämättä koko aikaa. Kyllä tämä on niin kunnon päälle ottaa ja laihduttaminen on raskasta. Ei ole lihavalla helppoa. Mut joo, sitten vielä lauantai mennään näin ja käydään vähän kaupoilla sit hakee sunnuntait varten sitten hirveä määrä ruokaa. Voi olla sunnuntai aamulenkki aika mielenkiintoinen. Tai silloin veikkaan, että hymyilyttää, vaikka varmaan väsyttää. Katsotaan vähän sit mikä kunto on, paljonko on läskiä lähtenyt ja miltä näyttää sitten tankattuna. Hyvä. Hetki sohvalla ja iltapalaa ja nukkumaan ja aamulla taas aikaisin ylös. Niin. Tästä tästä omaa kiinnostusta, kun kuuntelin, että hän minä olin silleen, että nyt sehän on silleen näin niin viimeistä hyvää, että joo, on. Itse asiassa mä just kirjoitin sen loppuun se oma. No okei, ehkä muutama lausun vielä. Jees, jees. Perjantai. Työharjoittelu ohi. Nyt on ihan hyvä fiilis. Ja no, aamulla ei ollut. Oli ehkä vaikea aamu nyt tällä viikolla. Ehkä ihan ymmärrettävää, että sitä loppuvaiheessa viikko alkaa oleekin, mutta selvittiin. No, täällä on yksi seuralainen huomionkin pesellä. No niin. Mut joo, tässä kun koittaa keskittyä, niin vähän fiiliksiä. Joo, aamulla oli semmonen pikkasen heikottava nälkä, joo, jano, joo, väsytti, joo, koko päivä ollut aika kylmä, kädet on ollut ihan jäässä, sormet varpaat, ja mut ei kai siinä. Älä siitä vippaa. Kuuluu ainakin osittain tähän juttuun. Ja tosiaan iltapäivää kohti mennään ja kerkesin tulla käymään himas tässä ja ottaa vähän sapuskaa koneeseen ja sitten lähtee tekemään päivän jumpat. Ja sitten jos viettäisi ihan parisuhdetta tossa vaikka illalla, niin se on positiivista. Menee nämä viikot vähän tälleen niin kuin, että ei oikein kerkeä parempaa puoliskoa. Hyvä, että sitten näkee illalla, että nukutaan samassa sängyssä. Se on melkein siinä. Pitkät päivät molemmilla. Koittaa sitten viikonloput, niin sit viettää vähän parempaa laatuaikaa ja tälleen. Semmonen oikeastaan tänään tulossa. Vähän safkaa koneeseen ja rokki soimaan ja sitten raudan kimppuun.
No vauhtii. Kolmonen. Ja 40. Mennä vaan. Menoks. Mennä vaan. Ja niillä loppuu. Mennä vaan. Menoks, menoks, menoks. Ja jatkuu. Vielä ei ole väri lähtenyt poskista. Jees, no mennä vaan. Mennä vaan. No ei, parikymmentä vielä. Paljon vähemmän kuin 100. Hymyile vähän, siellä lavalkin pitää hymyillä, vaikka vähän vituttaisi. No niin, vielä on tunto lihaksessa. Anna mennä. Tahti aika hidastu kummasti. Vähän menoks vaan, menoks vaan, menoks vaan, menoks vaan. Hyvä, ekat hikipisarat tälle kuukaudelle. Tosta ei tuonne yhtään mitään. Mitkä fiilikset? Näin hyvä. Kui hyvä. No niin. Lauantai aamu. Aamu oli hyvä. Mutta lopettelee aamulenkkiä. Ja nyt ei ole enää hyvä. Nyt on niinku. Nyt on niinku paha jo olla. Semmoinen niinku. Vähän pyörryttää ja oksettaa olo. Se on aika hyvin kuivunut. Aamulla katoi painon, niin joku aika tasa 2 kiloa on lähtenyt viikon aikaa. Hyvin on kyllä kroppa kiristynyt, mutta huominen tankkaus tulee kyllä nyt just oikeaan paikkaan. Et ei ihan hirveästi olisi enää jaksanut. Eilisiltakin oli jo vähän. Käytiin vaimon kanssa leffassa sun muuta, niin kyllä se oli vähän semmoista huminaa tuolla päässä aika pitkälle. No, tänään sit suunnitellaan noin huomiset eväät ja tolleen. Huomen saa sit syyä. Aurinko paistaa, se on ihan kiva.
nyt tota äkki aamupalalle ja päivä käynti kunnolla. Jes, eli siirsi itteni nyt maltsuun ja tässä menossa hierontaa. Jatketaan vähän noita koipien avaamisia. No olo on hyvin parantunut tosta aamusta, kun sai vähän ruokaa. Ja nyt sit tonne lintille ehkä pariksi tunniksi paakatasoon ja katsotaan mitä tää taikuri saa täällä aikaa. Vähän vaihtelen tota hierojaakin välillä. Tää mulla on nyt kaksi ollut tollaista vakio luottokaveriin. Niin, säilyy vähän niinku treeneissäkin toi monipuolisuus. Pikkasen eri tyylisiä kaikki kuitenkin. Jes. Tästä jatketaan. Lauantai-ilta. Vähän vapaaottelua. Vähän ruokaa. Hyvin vähän. Eli tää päivä mennyt tälleen. Ei ollut töitä, mutta aika paljon joutunut sahaa ympäriinsä. Ollut kauppareissuun ja hierontaa pari tuntia meni. Aloitti vähän jalkoi. Vähän suunniteltu tuota huomista, laskettu siihen, mitä kaikkea sitä saa syyä. Ja vähän treeniä mietitty ja tommosta. Huomisesta tulee hyvä päivä. Saa syödä vähän enemmän kuin tämmösiä säälittäviä lautasellisia. Mutta kannustetaan suomalaiset voittaa. Ollaan täällä Jesse Mr. Big Bag Boogeymanin kanssa täällä kiinalaisessa vetää riisiä koneeseen ja tästä sit jumpalle. Ei oo enää nälkä. Okay, it's rap pack to my pulse flat. We keep it real, no false rap. I got four cars and they all black. Got four bras and they all that. We call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Fall back 'cause I'm coming through. With my whole team, they coming too. That's real, too real. Motherfucker, tell me how you feel. I'm too good for my own good. I won't leak the album, I let it spill. Number one, bitch, I bet it will. Do the numbers, I said it will. I played the game and I'm still the same. And I never change just to get a deal, bitch, I'm ballin', ballin'. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. That is no discussion, bitch, I'm ballin', ballin'. I made a promise to my mama. I'ma turn these zeros into tens of commas. Bitch, I'm ballin', ballin'. Closing $1 million deals. Catch me swervin', burnin' $100 bills. Places they never go. It ain't all about the money, but I stack it 'cause you never know. I'ma live life till I overdose. Why they sleeping on me? That's comatose. I went mainstream with my main team. You just mad as fuck. You ain't come close. And your next girl is my ex girl. She fine as hell, but she a mess girl. All I do is rhyme. I got no time, so I can't reply to your text, girl. But I'm back again and I run it. Always gotta keep it 100. All of y'all know y'all want it. Turn it up and get blunted. I'm like fuck the money, fuck the fame. I came here to fuck up the game. Gonna get it. I'm feeling myself. Fresh to death, bitch. I'm killing myself. I'm gone. We burning.
turning it up. Step in the building, we turning it up. Talking that shit, but they never admit. When I sit to the mic, I be murdering it, and we living real good. Mainstream, but it's still good. I got raw shit, I got real shit, but right now it's time for that feel good. We call that balling. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Fall back cause I'm coming through with my whole team. They coming too. That's falling, falling. I came from nothing to something like it's nothing. Yeah, you know I done it. Now there's no discussion, bitch. I'm falling, falling. I made a promise to my mama. I'ma turn these zeros into tens of commas. Tens of commas. Bitch, I'm falling, falling. Closing $1 million deals. Catch me swerving, burning $100 bills. Ja hyvää iltaa. Mennään vielä sunnuntaita. Tankkauspäivää. Aika pitkälle ruokailujen ympärillä mennyt. Nämä aamulenkki oli ihan normaalisti. Sillä päivä alkoi. Tukevat aamupalat ja sitten käytiin tosiaan niin coachin kanssa vähän kiinalaisessa tankkaamassa ja siitä jatkettiin sitten tonne racingymille. Siellä Rikun kanssa heitettiin pikkujumpat. Aika hyvin lähti nyt. Mä oon riisiä vetänyt semmosen 0.5 kiloa tähän mennessä tänään. Vähän muuta päälle, puurot ja muut. Hyvin jakso vääntää nyt tota kohta himassa. Ja pikkasen vielä syömään. Nyt sitten loppuilta meneekin oikeastaan mutustaessa. Mikäs se mukavempaa? Olo on kyllä joku täytetyllä kalkkunalla, mutta nautitaan nyt. Huomenna ei taas sit syödä paljon mitään. Ja mitäs muuta? Joo, 7 viikkoa kisoihin. Eli ihan ok. Aikataulus ollaan tällä hetkellä. Tuo viikko täynnä ja kuvailtu, niin jatketaan huominen vielä. Siellä on vähän tuolla tota sponsorin luona vierailu tiedossa ja muuta tuommoista, niin katsotaan miten se niin sanottu arki alkaa taas luistaa. Toivottavasti nyt saanut sellaisen jonkunnäköisen kuvan, että mitä tää on ollut. Eli ei oo kyllä tarvinnut tai jaksanut mitään niinku ylimääräistä esittää. Se mitä nyt tossa pätkällä on näkynyt, niin sellaiset on ollut fiilikset ja sen mukaan on menty ja no, sitten ihan kaikkea tuu kuvattua, mutta tämä on nyt aika kattavat saada niin kuin päivän fiiliksistä aina. Toivottavasti kelpaa, jatketaan sitten muunlaisilla videoilla sitten tässä kohti kisoja. No, mitäs tänne? Pääset fitnesspäiväkirjaan. Niinkö? Joo, meillä on tämmönen projekti. No just hyvä. Oliks mulle paketti? Joo, sulla oli shakeja. Joo. Mitä sä tarvit? Palkkari. BCA. Hyvä. Katsotaan mitä löytyy. Jep, eli tämmöset tarttuu nyt tuolta Sports Nutritionilta mukaan. Vähän uutta shakeria ja protskuu vähän lisää.
toi kannattaa kokeilla, toi on tota... Toi on kyllä väittää parhaamman makuinen, mitä on ikinä maistanut. Pikkasen vitamiineja ja vähän lisää energiaa ja sinkit siihen päälle. Näillä taas pärjää hetken. Eli ei muut, kun tässä alkaa olla viikkopaketissa vähän reilu, niin jatketaan valmistautumista ja kevättä kohti.